ollut läheltä ammunta. Aha! Miksei tää lyö? Mitä? Oot se sinä? Ai! Mitä? Miten sä pääsit irti siitä? Mitä sulla on kun tuolla hullu mörssäri vittu? Joo. Miten sä pääsit Juho irti siitä? En mene, te vaan raipitin nappeja. Mistä tätä edes lyötään? No, lyöhän tähän. Tää ei lyönyt sinua äsken, sitten vaan kräppäs sinut. Tappakaa se. Hullu! Tuo on joku... Minä karjuu joku keijoma. Vittu neekeri juoksen tälle Ebola teemme. Ai siinä oli... Kuka se oli? Emko. Hei! Ui, niitä on kaksi siellä. Mikä vittu? Hei, siellä on joku uusi pelaaja. Hei, siellä on joku nuts. Kamper vittu karttu. Ei saatana. My ex-wife was more threatening than you. Mitä abotti kuoli vai? Pistooli sen Tää joku vitun valkopaitainen jätkä pakenee ihan vitun lujaa. Eikä hahmo ketään. Hei, mitä vittua? Oi! Ei, tää onkin joku zombi! Mä luulin, että mä kuo... Hullu kasa! Mä luulin, että mä kuolin karvi ammumiseen, mutta mua syötiinkin. No kun me kräppäsin silloin. Kyttäleekeri. No. Mitä puhelimet pärrää täällä? Vittu, tää on hassu. Nyt on käkki! Oot siellä jumita. Ei! Oho, tää on umpikuja. Aaaaaa! Hito SR-man kämppää. Ei. Tee jotakin muuta kuin kämppää. Siis olit vai? Ei siellä näkynyt mitään. No me en ampunut ketään, se joku kävi kurkkaamassa, että lähti. No mitä vittu mä... Me löin siihen niin ja mitään ei käy. Vittu, bullet fire, 99 bullet. Niin, oot se tuo leikkipuistos. Ole! Ei, sieltä tulee ammuksi leikkipuistos. No enkä oo. Ootan. Varo, siellä on aika... Ei siinä kiipeilee aika paljon jengiä. Ei ne tänne pääse, mitä ne on vaan läpi! Vittu emo herppi. No! Vittu tapoisin. Ei vittu! Ei vittu emo herppi. Meikäl on vittu toi... Keräsin hullun saatana Remington. Karvi otti vähän... Kuulin, että se lataa nopee. Osuks sinulle et sille? Ei.